Tässä on teippejä eri määrä. Ja otetaan kaikki teipit pois täältä laitteen takaa myöskin. Näiden tehtävän tietysti on suojata, että laite pysyy myöskin kuljetuksena ehjänä. Tulosuspää on kanssa kiinni teipillä. Täällä etupuolella on kanssa näytön suojaa ja teippiä. Paperilokero on kiinni tossa myöskin. Ja sitten tää myöskin tossa vikateippi. Ei mitenkään mahdottoman paljon teippejä tässä mallissa. Aika simppeli ottaa käyttöön. Ja sen jälkeen nämä mustepullot. Nämä on kaikki pakattu muoveihin hyvin, että varmasti pysyy kunnossa. Otetaan täältä pussit auki. Eli tässä on cyan, magenta, yellow sekä musta väri. Ja ennen ekaa käyttökertaa on hyvä ravistaa nämä värit, että se muste siellä sisällä varmasti sekoittuu hyvin. Eli semmoinen joku 30 kertaa kevyesti ravistellaan nämä, niin sit siellä on kaikki ainesosat on varmasti hyvin sekaisin. Ja samaa näille muille väreille myöskin. Se on tosiaan aika paljon väriä. 140 millilitraa on yhdessä pullossa. Täällä tekee oikeasti jo tosi monta sublimaatioduunia suoraan tällä määrällä, mikä tulee tulostimen mukana.